Hello, tervetuloa tähän mun videoon. Nyt mä aion tehdä pienen pyörävlogin ja let's go. Nyt mä lähden. Mä aion eka mennä koululle. Koulu on tässä ihan mun kodin lähellä, joten mä menen eka siihen. Nyt on ihana oikein tällainen ilta, menee koululla. 4 päivän viikonloppu. Tänään alkaa vähän niinku viikonloppu. Yläkoululla on joitakin. On hyvä, kun täällä on kauheasti ihmisiä. Mä menen eka tukehun tähän kypärään. Mä menen eka hämähäkkiin, koska no. Hämpiskeinut. Noin. Mä en nyt ottaa kypärää pois, niin leikin vaikka, että joku mun suojautumisvaruste. I don't know. Syköhän tää tässä. Koitan antaa vauhit eka. Pääsen esän piskeinuun. Nyt on ihana, kun ei oo niinku aikaa silleen. Nähdään pian. Kamalaa. Nyt on hui. Seuraava laite on vaikka tuo kipeytellinen tuolla. Se on hyvä laite. Mennään sinne. Koitan päästä pois. Eli mä menen tähän punaiseen laitteeseen. Mä menen pyörällä. Let's go. Ui. Mä huomasin vasta nyt, että tuolla kiikuilla on isompia yläkoululaisia. Haaste tehtävä. Minä pääsin Tiirin kanssa sinne. Siun kanssa sinne. Vaarallinen, mutta kiva. Ja vaarallinen. Wow. Okay, let's go. Apua. Sitten mennään kylälle. Se korkea. Tämä on ärsyttävä, kun voi iskeä pään tuohon. Joku selviytyy täällä. Mä menin tollasista. Ja sit ei kuo alas. Nyt lähdettiin hiekassa. Tää on hirveetä ajaa hiekassa. Seuraavana mulla on vuorossa Karusenni. Okei, let's go. Kuinka kamalaa. Mennään kohta, eli 2 viikon päästä Volveparkkiin. Ei täällä olekaan enemmän laitteita, joten mennäänpä muualle. No niin, let's go. Okei. Oi, että! Mennään tätä. No, mä nyt puhuin. Ui. Mikä tää on? K-Marketin kautta.
Mä en siis tiedä ollenkaan minne mä menen, et mä menen vaan jonnekin ympäri täkynää. Joo, mä löysin jonkunlaisen mutin. Uskallankohan mä nyt perille tosta? Otetaan riski. Mä oon tyhmä. Eli se ulkaa niin paha. Wow. Me testaan ne. Onko toi? Trampoliini. Mä haluan testaa sitä. Mä testaan trampoliinia. Kattokaa. Mä otan ehkä laukun pois. Okei, seuraava. Niin, tossa. Katso. No, toimiiko tää? Mitä? Se toimii. Okei, mä testaan tätä. Jee! Se olisi suuta. Voilà. Tää on siis niinku kaikista parhaita pyörimällä. Let's do this! No, kypärä ainakin on päässä suojaamossa. Just tipun täältä korkealta. Siis tää on ihan sairaan pelottavaa. Just täältä niinku tippuu. Onkohan täältä tippunut ketään? Tää on kiva! Jee! Sille jee! Eiku en mä ehkä. Mä testaan. Mä jätän jumi. Mitä mä esteen? Mä en itekään tiedä. Jee! Mä oon pois. Mulla reitti. Mua pelottaa. Mä pääs pois täältä. Alhaalta. Tää on hirveetä. Mä oon vielä yksin. Ja mun kännykkä on alhaalla. Apua, enkä mä nyt jää. Hei, mahtuukohan mun pääykpärä? Apua. Oh my gosh. Tää riitti mulle. Okei. Toi oli mun vika kerta tossa. Ei, nyt mulla riitti läkkit. Oh no, ylämäki. Okei, tää pääsi. Apua. Kolmaiset. Oli aika uuttava reissu. Nyt mennään home sweet home. Aika nopeasti kyllä tää kesä menee. Nyt on kesä, niinku just äsken oli talvi. Mä sain melkein sydänkohtauksen. Mä en tuntenut mun laukku, se olikin täällä puolella. Et sit ei ollut, se oli jäänyt johonkin. Mä en olisi kyllä jaksanut koko kylää läpi käy yhden haukun takia mun kännykkää kaikki. Bye bye, kiitos kun katsoit videon. Ui. Vyörä meinas kaatua.